Sian joulu, iloiset silmät sijalla ja kinkkupulloja. Odottaako joulua vai ehkä pakoa? Karsinassa litisee se tuttu lotina. Sian porsas vikisee isännän iloa. Mut kohta koittaa aika ja rahalompakko. Onko sijat heille vain laina? Ja varsinkin se emakko, joka kevään korvalla synnytti kuutoset. Ja pyöreällä turvalla lihotti kankkuset. Isäntä sikaa rapsuttaa ja avaa veräjän. Porsas siitä livahtaa sekä kaataa isännän, joka ylös päästyään manaa hirveästi, mut sian nähtyään leppyy nopeesti. Emäntä rientää navettaan sikojaan katsomaan. Isäntä hälle ehdottaa ja virkkaa lausumaan. Mitäs, jos eukko kulta tämä sika säästettäis? Näin olisi sulla 2 porsasta lähekkäin. Emäntä siihen hymyilee ja isäntää rapsuttaa. Sika takana röhkäisee ja karsinaan tepsuttaa. Iloiset silmät sillä on ja mieli virkeä. Olisikohan joulukinkkuton, siitäkö possu pirteä? Joulu tulee ajallaan, navettaan turvaisaan. Isäntä omalla tavallaan loihen lausumaan. Kiitos, rakas Jumala, että olet siankin ystävä. Ja näin jouluna olet molempia lähellä. Hyvää joulua.